Joopa joo. 5. päivä lokakuuta ja tuota. Farangi on nyt vähän kaukana kottoa. Ollaan Utaita, provinssissa ja Utain kaupungissa. Mikä ei nyt mahdottoman iso kaupunki ole, mutta täällä myö kuitenkin pyöritään. Onpas omituinen liikenneympyrä tähän tehty. Mutta käyhän se näinkin. Tulin ihan kahtomaan, että minkälainen paikka tämä on, Utai, ja tämähän on niitä Jimmy-Anoppilan seutuja. Seutuja tämä, ja kappeaks heitetty näitä paikkoja täällä. Täytyy sanoa, että en oo kyllä täällä mihinkään. Mihinkään, kunhan päämäärättömästi tällä hetkellä ajelen tässä. Ja kahtelen vähän paikkoja. Mulla on yksi paikka mielessä, missä mä näen kohta käymään. Jos vaan löydetään se. Paikka, niin käy vaan katsomassa semmonen niin sanottu turistipaikka tai turistikohe. Tämän näköistä on täällä. Mikähän halli lie siinä on? Siinä on koripallokenttä. Rakennettu keskelle kyllä. Omituisesti laitettu noita esteitä tielle. Onko ne sitten, että ei ajeta liian kovaa vai? Mikähän siinä on tarkoituksena. Vanhojakin rakennuksia näkyy täällä oleva. Löytyy täältä ainakin yhdet liikennevalot. Vanhoja puutaloja. Nykyaikaisempien betonitalojen välissä. Taas tullu on liikenneympyrä. Kaikki täältä näkyy löytyvän, mitä näistä perinteisistä pikku tai kaupungeista löytyy. Seveniä ja pankkia ja pikkukauppoja. Cafe Amazonkin näkyy oleva. ...32,6 astetta on lämmintä ja välillä paistaa aurinko ja tuommoista puolipilvistä on keli. Ajetaanpas nyt läpi suoraan tämän kylän, katsotaan mitä täältä löytyy. Siistit on kujat täällä hyvin lakaistu. Paljon enemmän on näitä vanhoja taloja, kuin jos vaikka vertaa Pamukkiin, niin siellä ei kovinkaan paljon ole jäljellä näitä vanhoja taloja, tämmösiä puisia.
Täällä näkyy olevan näitä. Violetti näkyy olevan tuota niin täällä lempiväri noissa taloissa. Näkyy violettia taloja olevan paljon. Toiset noista vanhoista puutaloista näkyy olevan ihan alkuperäisiä. Ja mentäisikö tuosta? Ei siitä pääse, siellä on joku tietyömaa. Tie poikki. Mennään sitten täältä. Mihinkähän myö vielä joudutaankaan? Siinä näkyy olevan kaiutin järjestelmä, että neljään suuntaan nuo kaiuttimet. Mulla ei ole kyllä minkäännäköistä käsitystä oikeastaan siitä, että tuota missä päin täällä se Jimmy Anoppila on, mutta jonkunnäköistä viestinvaihtoa käytiin eilen, niin jotain tien numeroita minulla on kyllä tiiossa. Taitaa ruveta pikkuhiljaa loppumaan tuokin. Tuokin kylää käy kaupat ja muut harvemmaksi. Vaikka ei tän kauempana olla, niin tuota on kyllä niinku nää talot on ihan eri tyylisiä täällä, kun jos vertaa vaikka Pamokkiin, niin ei oo Pamokissa tämmösiä taloja. Aika monissa on tuore maali ja uusi laavoitus tehty vissiin. Täälläkin on näitä vuoria siellä täällä, taikka tuommosia kukkuloita. Ajoin umpikuijaan, kun ajattelin, että tuolta voisi päästä läpi, mutta eipä sieltä sitten päässykään. Mennään vähän matkoa takaisinpäin. Meidän pitäisi päästä semmoselle tielle kuin 333, mutta eihän täällä enää täällä, kun ajelin tänne ihan syrjäkylille, niin eihän täällä ole enää minkäännäköisiä kylttiä. Kokeillaan seuraavaa risteystä, mikä kääntyy oikealle. Se on tietenkin se risteys, missä on se tietyö. Täälläkin on sajellun näköjään. Sajellun näköjään, kun on lätääköitä. Pääsisikö tuosta? Tässä on kyllä tietyö tässä. Ei myö tuonne lähetä. No eikä siitä pääsekään. Ne on kaivannut koko puolikkaan tien siitä pois. Johan myö nyt umpikuijaan jouduttiin. Se näkyy nimittäin se tie tuolla oikealla puolella, mihinkä ollaan menossa, mutta pitäis vaan löytää, että mistä sinne pääsee. Oo, eiköhän tässä kohta joku risteys tuu, ei viti lähteä noille ihan pienille kujille seikkailemaan. Kokeillaanpas tuota tietä, mihinkä tämä veisi. Jos ei löydetä, niin onhan meillä sitten tuo GPS vielä voidaan laittaa päälle. Eiköhän myö nyt täältä löydetä, ei tää nyt niin mahoton kaupunki ole. Mutkille ainakin männöö nämä tiet kyllä. Siinä olisi kenkäkauppa, olisi lenkkareita myynnissä. Mitenkä tässä kuuluu aija? Tuolta tulloo nuoja.
Ei taida tietää tämäkään isuhitsu, miten tässä kuuluu ajaa, kun tää on vähän niinku liikenneömpyrä. Niinku onkin. Tai se ei oikeastaan oo ömpyrä, se on tuommoinen liikennekulumio. Ihan uusi systeemi. Täällä näköjään jatkuu tämä keskusta. On tämä isompi paikka kuin Pamokki kuitenkin. Pamokki on pikkunen kylä. En tiedä tuota kuinka paljon täällä on asukkaita, mutta tuota vaan noin niin kuin äkkiseltään katsottuna, niin on tämä isompi paikka. On paljonkin isompi, on niin paljon noita kujia ja teitä risteilöä joka suuntaan, että mutta nyt me tullaan highwaylle. Tämä pitäisi olla se 333 tie, jos en ole ihan mahdottomasti väärässä. Harjojen myyjä polkoo keskellä tiellä tekee U-käännöstä siinä. Nakon Savaan, sieltä minä tulin. Täälläkin näkyy näitä vuoria ja kukkuloita, toiset näyttää aika korkeiltakin. Varmaan aika uusi tie tämä, mitä männä. Betonista tehty korotettu tie. En tiedä, onko tässä sitten tuluvivaa aluetta, kun on tällä lailla korotettu. Eivät ole osanneet kyllä kovin tasaista tehdä tästä. Tämä on tie 3220, jos en ihan väärässä ole. Ja tuosta pitäisi kääntyä vähän matkan päästä sitten 3221. Minulla on noita tiennumeroita tuossa lapulla, niin kahtelin jo eilen vähän tätä seutua, että mitenkä nämä männö. Siitäköhän se kääntyy. Joo, siinähän on kyltti. Kyltti, että 3221. Ja heti päästiin suoraan vihreällä valolla poliisiauton perään. Ajetaan poliisiauton perään. Täällä on oikein ylämäki heti reilusti. Ja lisää vuoria vaan näkyy taivaan rannassa. Ei oo niinku kotmaisemissa, että on tasaista aakeeta laakeeta. Joo, utaet hani. Katsotaan tästä, jos löydetään yksi mielenkiintoinen paikka, niin käydään se kahtomassa, minulla kun ei ole enää mihinkään kiirettä. Kiireet jäi sinne Nakon Savaaniin. Mikähän täällä saapi auton parkki? Passaako tuonne aijaa? Kaipa sinne passaa. Mäntiin vähän ohi siitä, mutta käydään kääntymässä tuolla Templarin pihassa.
Kaipa sieltä parkkipaikka löytyy jostakin. Jostakin lähempätä. Eikö ne täältä asti kävelytä? Kävelytä farangia. Siinä olisi vesmelonia myynnissä. Olin vissiin vähän väärällä puolella. Puolella tuolta ei oikein, tai ainakaan löytänyt mitään paikkaa sieltä, mistä olisi päässyt sisälle, niin kokeillaanpa nyt tämmöstä reittiä. Tuo mennään kyllä niin hitaasti tuo Honda, että se on varmaan samoissa hommissa, että sekään ei tiedä, että missä ollaan. Siinä lukko. Tämä nyt ei meinaa mennä mihinkään. Elikkä Sakemo Mountain. Täältä pitäisi olla tuota hyvät näköalat ympäriinsä. Käy vaan kahtomassa. Elikkä Kao. Mitenköhän se nimi meni nyt taimaaksi? Sen jostakin luvin. Kaosäkää Krang tai jotain sinne päin se on. Kyllä tuosta ainakin kyltit oli, että tuota niin vuorelle pitäisi mennä tämä tie. Täällä on hyvin tiheätä viidakkoa vuoren rinteellä. Saa nähdä miten pitkälle tää männö, joutuuko täällä kipuamaan. Pannoako ne taas varangin hikkoilemaan, että tuota... Joutuu kiipeämään, minulla ei oo siitä niin tietoa täällä. Keskellä tietä männö lottokauppiaskin heti, että... Ei uskolla mennä siitä ohi, kun ei tiedä tullaanko tuolta vuorelta kuinka lujaa porukkata vastaan. Onko täällä tie sortuna vai mitä esteitä täällä on? Onhan se sortuna, vissiin vettä satana, niin sortuna tien laita. Monestakin kohtaa näköjään. Kyllä sitä nähtävästi uskaltaa ajaa, kun muutkin kerran ajaa. On sortuna monesta kohtaa. Täällä on vaan hirveät rakennustyömaat. Ei oo kyllä tuota niin... Mitenkään tuota... Sen näköinen paikka, mitä minä ajattelin. Saattaa olla, että en oo ihan oikeassa paikassa kyllä. On täällä jotakin touhua, käy vaan kahtomassa. Kyllähän tämä korkealla on tämä paikka. Vuorijonoja näkyy kaukana. Ei ole joessakaan hirmuisesti vettä tuolla, saman niminen. Joki kimmurtelloo tuolla kaupungin takana, kun mitä...
tämä vuorikin. Kohteli, että eikö ole juotavata myynnissä, mutta on siellä kuitenkin. Pahasti nuo puut varjostaa tätä näköalaa tässä kyllä, että ei tästä oikein hirveästi näe tuonne kaupunkiin, jos pahan jostakin kohdalta näkyisi. Täällä on temppeli. Tuolta varmaan saattaa näkyä tuolta eteenpäin, kun mennään. Puitten takana vilisöö vaan tuo kaupunki. Olisi komiat näköalat, kun olisi sen verran aukkoa, että no tuolta näkyy. Tuolla on tuommoinen näköala tasan. Käydäänpä sieltä ihmettelemässä tilannetta. Täältä näkyy. Puuthatkin kahteloo täällä maisemia. Ottaa oikein munista, kun kahteloo tästä. Niin korkeat nämä reunat. Siitä näkyy yli Utaitani. Niin kuin näkyy täällä. Tuolla suunnassa alkaa olla enemmän vuoria, mutta tällä suunnalla niitä on vaan vähän niin kuin siellä täällä. Siellä täällä aina kukkula. Tämä on kyllä hienolla paikalla tämä. Olispa mukavaa, kun olisi talo tämmöisellä paikalla, mistä olisi tämmöiset maisemat, niin kateella. Puut hien kelepaa katella kyllä mainosta kuin maisemata. Täällä ruppaa heti huippoamaan, kun kahtoo tuonne alas. Siinä näkyy pitkälle kyllä Taimaata nyt. Onneksi tälle ei tarvinna kiipeillä. On nimittäin sen verran kuuma keli, että nyt se olisi tullut hiki kyllä. Kaiken kaikkiaan hieno paikka. Täytyy mennä tuota kahtelemaan juotavata. Ihmiset tuolla alalla on kuin muurahaisia. Siinä on kirjoitettuna tuo taimaankielinen ja länsimaalaisillakin kirjaimilla tämä nimi, mikä tämän paikan nimi on. Siinä. Vessakin löytyy sieltä. Täältä tullaan vissiin portaat tänne. Joo, täältä tullaan portaat. No se on sieltä, mistä me ensin tarjottiin tänne tulla. No niin onkin. Kyllä me oltiin oikeassa paikassa, mutta minä en vaan hoksannut sitä, että mistä se tullaan. Ei sen väliä, parempihan tänne olla autolla tulla. Kuumasti paistaa kyllä nyt aurinko.
Tulloo hiki tässä. Täältä näkyy tänne toiselle puolelle sitten, missä ei ole niinkään kaupunkia. Kissakin makkailoo siellä. Täältäkin vaan näkyy aika kauaksi. Riisipeltoja ja vuoria näkyy sielläkin taustalla. Onkohan munkit tullut jalkapelissä vai muulla vehkeellä näkyy munkkeja olevan tuolla ihmettelemässä. Kaukaisena huminana kuuluu vaan kaupungin ääni sieltä. Siihen on pantu sitä lehtikultaa. Puuthan kuvan päälle sitä voi ostaa ja sitten tiettyihin kuviin liimailla. Voi sitten toivoa, että jotakin hyviä asioita tapahtuu. Taitaa tuo nainen ravistaa siellä niitä onnentikkuja. Onnentikkuja, semmonen putkilo, missä ravistetaan, sitten sieltä tullaan tikku pihalle, niin se kertoo tulevaisuutta sitten. Hieno paikka on kyllä, täytyy sanoa. Ja mukava, kun ei tarvinna farangin kiivetä tänne. Pääs autolla. Tuonne suuntaan myö lähetään seuraavaksi. Elikkäs kotiin päin. Mahotonta kun on kuuma. Jäi hattukin kotiin ja ei oo hattuakaan, niin pää paistuu. Tässäkin temppelissä tää on vähän niinku kiinalais-buddhalaistyylinen temppeli. On noita louhikäärmeitä ja näitä tämmösiä tornia. Joo, piti siitä ostaa vähän soodaa. Täällä on kaiken näköisiä buddhan kuvia ja juttuja myynnissä. Väläkättää nuo valot vähän sen. Mutta me emme mahla sille mitään.
Tätä on tätä Buddhan kuvakauppaa, niin sitä on joka toriltakin löytyy kauppias. Siellä on pieniä kikkeleitäkin tuolla. Ne on onnea tuottavia juttuja. Täällä näköjään rakennusmiehiä asustaa. Ne tekee aina pellistä tuommosia kömmänöitä. Ne varmaan rakentaa tähän jotakin isommalti tähän kohdalle. On melkein... Tulisiko tähän näin iso joku rakennus, että nämä on niinku se reunuksia tai jotain. En tiedä mitä ne suunnittelee. Sielläkin on joku mini-temppeli tuolla pienen kukkulan päällä. Ei me nyt sitä lähdetä ihmettelemään. Me lähdetään puottelemaan Pamukkiin päin. Meillä on vielä tästä pitkä matka. Siellä näkyy, rupes satamaan vettä tuolla taivaan rannassa. Tuosta auton ristikoitten läpi niin näkyy pikkusen kamerassakin tuota semmosesta pienestä aukosta. Täällä on tosiaan varsinainen rakennustyömaa. Jotakin siihen syntyy, mutta mitä liekkä. Me lähdetään tosiaan Pamukkia kohti. Tää on vähän vaarallisen näköinen tää tie, kun sortuna tuosta reunasta. On siihen jotakin hiekkakasoja vissiin ajana, mutta... Tässä ei oo sitäkään. Varmaan ollut niin kovia vesisatteita, että tuolta vuorilta tullut vettä alas niin voimalla, että se on vienyt tuota tietä tuosta. Nämä on jyrkät nämä rinteet. Rinteet, niin jos oikein kunnolla sattaa, niin tullohan sieltä. Mitsukin kulkoo köykäisesti, kun mennään alamäkkeen, mutta ei tässä niin kuin sitä siltä tunnu, kun tän tie ajaa ylöspäin, että se ihan noin korkealle männö. Mutta se vaan nousoo sitten kuitenkin. Mutta ei kuitenkaan kimmurtele sille kovin paljon niin kuin normaali monet vuoristotiet tekevät. Tämä on tehty vaan tähän rinteeseen tälle sopivaan kulumaan. Vappalla lesetellä. Joo. Pitäisi löytää nyt sitten seuraavaksi löytää huoltoasema. Eikös myö tästä tultu liene? Eikö se mennöi tuolta? Tuolta kautta. Sehän tästä vielä puuttuisi, kun ei osattaisi pois täältä, niin tuota... Mutta eiköhän tästä vielä päästä perille ja kotiin ja vaikka mitään. Mennään tuosta samaa reittiä kuitenkin alakuussa. Tästä pääsee oikaisemaan tuonne toiselle tielle.
tästä tultiin jo tänne tullessa samaa tietä. On siellä mustia pilviä tuolla taustalla. Siellä se varmaan näkyy tuolla vuorelta se vesisäjekki. Niin unehtu kahtoon, olisi pitänyt kahtoon, olisiko tuossa... Tuossa on siinä tietenkin ollut huoltoasema, mutta on sitä varmaan täällä toisellakin puolella. Saa nähdä, saahanko vettä niskaan vielä tämän reissun aikana. Lähtispähän Mitsusta ainakin enimmät pölyyt. Missasin tuossa yhden U-käännöspaikan, kun poliisin puhelimessa, niin ajoin ohi. Tullut vähän pitempi lenkki. Mut siinä on muuten pyyt sähköautoliike. On oikein sillä nimellä. Merkkiliike. Ei ole ennen tullut vastaan, mutta taas tuli vastaan. Utaitanin sairaala. Elikkä me mennään 333 tiellä nyt tällä hetkellä. Tähtäillään sillä lailla, että mennään kun mä äsken jäin sitä selittämään, että mennään vähän eri reittiä. Aamulla tuli sieltä Asia Highwaylta ja sieltä myöten menin tuonne Nakonsavaniin ja sitä myöten vähän niinku tulin tännekin. Ja sitten nyt mennään tähtäillään tästä niinku Chaopajajoen länsirantaa. Tähtäillään näitä pienempiä teitä myöten niin 309 tielle, mutta siinä nyt on monia tien numeroita siinä välillä. Minä olen niitä kirjoittanut tuohon ylös. 311 tietä ja vaikka mitä siinä on välissä. Tässä nämä nyt hiljentää tähän, kun on vihreä valo. Siellä on varmaan jono vasta lähdössä liikkeelle. Siellä se näkyy taivaanrannassa tuo... Mennäänpäs tuosta. Näkyy taivaanrannassa tuo vuori, missä myö käytiin. Olpa hyvä, että on tosiaan löyty se autotie sinne. Enkä löytänä sitä, että kun mä olin ensin menossa siitä, näköjään siitä kohdassa, missä on ne portaat, niin olpa hyvä, että löytänä niitä portaita. Mä veikkaan, että niissä olisi tullut hikiä. En tiennytkään, että sinne pääsee autolla, niin vähän aikaa pyörin sitä vuorta ympäri, niin löytyikin sitten autotie sinne. Tai minä nyt oikeastaan ympäri pyörinä, mutta se ensimmäisen paikan missasi, enkä löytänyt niitä portaita, niin sitten löytyi autotie. Siitä myö kurvailla. Utaitanissa. Itse asiassa en tiedä yhtään päästäänkö täältä läpi, mutta suunta on ainakin oikea. Kyllä myös sitten kun me päästään tuonne kaupungin toiselle laajalle, niin. Ruvetaan löytämään sieltä ulosmenoreittejä ja tien numeroita. Mikä siellä pärisöö taas niin mahottomasti. Tämä on tätä vanhaa Ossoa, missä äskenkin ajeltiin tai aamusemmalla ajeltiin. Tytöt lähtenä kurvailemaan.
Mä veikkaan, että on aika vanhoja tosiaan nämä rakennukset, nämä puiset rakennukset, mitä täällä on. Niin. Mutta sekoittuna sitten uutta mukkaa. Onko täälläkin liian vähän samanlainen systeemi, että täällä on vanhan kaupungin puoli ja uuden kaupungin puoli. En osaa siihen sanoa, mutta ainakin tällä alueella niin täällä on paljon noita justiinsa noita vanhoja taloja. Kyllä me oikealla tiellä ollaan. Ollaan samalla tiellä, mistä aamullakin tultiin. Tuosta päästään kohta suikkasemaan oikealle. Pappa ajelo sivuvaunulla meidän eessä, niin eihän me päästä tästä tällä vauhilla ikäpäivänä kotiin. Ei tuosta oikein taho päästä ohiikaan, kun ei näe tuolta, että tulloako vastaan ja muutenkin se ajaa niin keskellä tietä. Nyt tulloo taas noita porsaita tuohon, niin pääsöö siitä nyt, kun se rupesi kimmurtelemaan. Kyllä tässä varmaan näillä, niin siinä on tuolla valuja tehty tuolla porsaiden takana. Ei ollut vielä aamulla. Siinä on ollut varmaan jotakin reikiä, niin sillä ne on noita porsaita tuonut tuohon tielle. Aamulla ihmettelin, että minkä takia ne on tuonna tuommoisia keskelle tietä. Joutuu kimmurtelemaan. Sitten on tytöt lähtenässä lengillä liikenteeseen seuraava homma. Tai taitaa olla kyllä mies ja nainen tuossa. Ukko ajeloo ja nainen istuu kyyvissä. Täällä on lisää. Jos ne on laittanut valutöitä tuohon, niin eivät tykkää, että jos autolla ajetaan niiden yli. Niinpä on. En huomannut aamulla kahtoa edes, että olko siinä reikiä, mutta en ole valut ollut kyllä aamulla. Ne on ihan tässä päivän aikaa ilmestynyt. Tai aamulla ja aamulla, mitähän minä olin täällä. Olisiko ollut 11 maita tai jotakin. Niin me vaan selvittiin kaupungista pihalle. Mikähän tie tämä on? Ainakin oikean suuntainen tie on. Mennäänpä sinne. Joo, kyllä tää oikeaan suuntaan vie. Joopa joo. Katkaistaanpas tämä video tähän. Tästä ei nyt tule mitään. Tästä tuli niin pitkä video, että tehdään tämä video niin kuin kahdelle pätkälle ja jatketaan huomenna. Huomenna ei kerkiä editoida edes näin pitkiä materiaalia, niin katkaistaan tähän ja palataan huomenna asiaan. Ei oo satana kotona ja huomenna tämä matka jatkuu taas paluumatkalla sieltä Utaitanista tänne meille päin. Vaikka nyt ollaan kotona, niin tässä nyt männöö vähän aikajanat sekaisin, mutta eipä kai tuolla nyt niin mahdottoman suurta väliä ole. Palaillaan asiaa ja tälle päivää se on moro.